No niin. On elikkä se on taas uusi Amnesia The Dark Descent -sessio. Mä en eilen, mulla olisi eilen ollut yhdessä vaiheessa kyllä aikaa pelata tätä, mutta mä päätinkin, että on pelaamatta ja teinkin sen vasta seuraavana päivänä, koska sen viime kokemuksen jälkeen niin on ollut hieman vähemmän halua vaan pelata tätä uudesta. Mutta pakko tää peli nyt läpi on mennä, ei siinä oo mitään muuta vaihtoehtoa, kun tää peli nyt läpi pitää mennä, kun se kerran on aloitettukin. Että silleen. Noniin. Joo, hyvä. Elikkä tossa on toi ovi, niin joo, kyllä mä oon suht. Mitä? Vittu, alkaa jo heti. Yritin avata ovea, niin joku perhana hakkaasi. Okei, tuolla on se keittiö. Mä tiedän, että mun pitää sitä happoa saada sieltä. Mä tarvin ensin joku astia. Kunhan ei nyt heti vaan kävis mörkö taas päälle. Öljyä löytyy. Enua on. Tulitikkuja on 2. Sen takana kuuluu ihan älytön löntystäminen. Kuka vittu ton sana? Joku sanoi help me. Se löntystys kuuluu ihan tosta mun vasemmalta. Mä en vaan oikeesti tiedä mitä se on. En tiedä haluunko mä edes tietää mitä se on. Is he safe? Well, it's for his own good. Mikäs toi oli? Is he safe? It's for his own good. Ei oo tulitikkuja ja mä en toki tiedä. Soon we'll be ready. Let there be enough time. Storage. Okay. He escaped. Where is he now? Siellä oli mörkö. Hei, mitäs tässä? August 1839. Hey, Danielin päiväkirja. I feel like I have fled the world and all its worries. Brandenburg is a majestic creation perched upon a forest-clad hill with towers reaching well above even the highest pine trees. Following the winding road leading to the gates gives the impression of discovering something forgotten, as if journeying with Marco Polo to the hidden Xanadu. Alexander, the Baron, is a peculiar but gracious man. He seems well-versed in worldly matters, and is not at all as eccentric as I assumed. My room is exquisite, and I'm confident that no hotel for miles could even hope to match it. As the sun sets on Brennenburg, its fairy tale varnish turns to an eerie gloom. Alexander's strange servants are never far away. They are a quiet lot, and their behavior could only be described as skulking. Alexander seems pleased by my presence. As he puts it, it seems like I got here just in time. Eli käyntyskirjas yksinkertaisesti, tai päiväkirjas itse asiassa, Daniel vaan kehu tän linnan niinku arkkitehtuuria, miltä tää näyttää. Okei, okay. Noniin.
Eteenpäin vaan, eteenpäin vaan. Siellä taisi olla mörkö. Koska kuuluu tommonen älytön örähdys siitä takaa. No mä pääsin karkuun. Ainakin toivottavasti. Vaan kun ei näe mitään. Mä en halua, että multa nyt loppuu öljy. Sen tää Daniel näkee pimeässä, mutta se ei tee hyvää tälle mielenterveydelle. Pitää puhua niinku hetkistä, niinku mitä minä minun videopelien kanssa. Minä olen niin paljon pelejä pelannut ja jos pitäisi miettiä mikä on yksi inhottavimpia pelikokemuksia, niin mun on pakko sanoa Amnesia The Dark Descentin vankila. Mistä toi älytön löntystys kuuluu? En mene kattoo mitä tuolla. Tässä on jotakin taas. 4th of August 1839. Aha. The nightmares woke me in the early morning, and for a moment I forgot where I was. Shortly after there was a knock on my door. Alexander had heard my screams and asked me to join him in the parlor. As we drank our tea, Alexander began to tell me what he knew. It seems like the orb I found casts a long and dark shadow. It's not only a powerful item, but a dangerous one. Simply by touching it, you invoke the powers within, and if you are too weak to control it, it will devour you. The shadow is a sluggish thing, lagging behind the wielder, killing anyone or anything in its path to reclaim the orb. I said I didn't care about its powers, and that I should throw it away. Alexander advised against this, as I'd still be a part of the path to the orb, and eventually suffer death. Having the orb, I would at least have the chance to fight back when the time came. I asked Alexander what he meant when he said he could protect me, and he answered that things can be done, but at a price. Elikkä tuossa kerrottiin nyt, että mikä tätä Danielia siis seuraa. Elikkä se varjo, mistä aikaisemmin puhuttiin. Niin kun Daniel otti sen kuulan sieltä afrikkalaisesta temppelien hautajutusta, missä ne kävi. Niin kuin varmaan muistat, kattokaa leipää, grillaa taas. Niin kun se koski siihen niin kuin kuulaan, niin se herätti ne voimat sen sisällä. Ja se kuula niinku langettaa ison ja niinku pitkä ja iso varjo. Niin se varjo on semmonen hidas kömpelöotus, mikä ei pysähdy niinku minkään eteen. Niinku saadakseen sen kuulan takaisin, sen tappaa kenet tahansa tai minkä tahansa mikä on sen tiellä, että se saa sen kuulan takaisin. Mut loppuu ihan kohta öljy. Vittu. Mene pois. Oh yeah, Solid Snake. Mä oon Solid Snake. Öljy! Mitä? Halo? Älä liiku. Pysy siinä. Hetkinen siis. Okei.
Okei. Se ei oo mitä luultavimmin aikeessa liikkua siitä. Okei, tota... Onks tää mitä? Ei. Mä en huomannut tota, kun mä tulin tänne sisään. Mun pitäis nyt vaan löytää semmonen joku niinku lasipullo, missä pitäisi kuljettaa sitä happoa, mikä oli siellä keittiössä. Mutta semmonen normaali pullo ei käy sovellu siihen tarkoitukseen. Hey, anybody, help! Christ, I believe this. What? I mean, why? What did I do to deserve this? I mean, it can't be. Do I deserve this? It wasn't my fault. Why did he have to go in there? Don't go into burning houses. He should have known better. Joku jätkä oli mennyt palavaan taloon ja nyt tästä rangaistiin siitä. Mitä? Mä en tiedä. Toi oli vaan joku vanki, joka on ollut mitä luultavimmin tässä sellissä. Meneeköhän se niin, että se mörkö kävelee tätä vankilaa niinku ympyrässä. Ja niinku sitten silloin tällöin vaan niinku niin. Ilman muuta mun pitää sitä happoa käyttää tuohon lukkoon tossa. No. Hey you! Stop! Don't come any closer! I just wanna leave! You can't go outside! It's too dangerous! I'm telling Gabriel! I doubt that very much. Mikä toi oli? Toi kuulosti muuten Danielilta, kuka tossa oli. Toi mies siis. Hirviö. Älä löyvä mua, please. Mene vaan pois. Joo, joo. Kiva, kun mä oikein...